Alkaa siis olla päivä sen verran pitkä, että ei se sen enempää irtoa. Ja minun käsitykseni, kun mä katson tätä koko päivää, on, että meillä on oikeastaan tämä aika hyvin käyty läpi. Siis tämä ajatus siitä, että meidän nyt tämä uusi sote-uudistusta kohti menevä Suomi, ikääntyvä Suomi ja julkisten palveluiden laiduttaja Suomi pitäisi selviytyä sillä, että nämä iäkkäät sais kuitenkin asianmukaiset, tarpeenmukaiset palvelut, sopivat palvelut itselleen. Miten ihmeessä me tehdään se sillä pienemmällä porukalla, mitä meillä 10 vuoden kuluttua tässä hoitamisessa on, näillä välineillä. Ja aloitettiin sillä, että mitä sen pitäisi olla, miten päästään kohti sitä hyvinvointikertomusta, jossa kouvolalaiset ja kaikki muut suomalaiset voi sanoa voin hyvin kun. Ja siinä on sitten monia asioita, mitä on, kun voin hyvin. Ja sitten me ollaan, te olette ennen kaikkea hoitotyön tekijöitä ja ette vastaa, ette huolehdi kaikkien suomalaisten hyvinvoimisesta, vaan niiden, jotka saattaa tarvita paljon palveluita. No mitenkä se sitten tehdään? Lähdetään hakemaan juuri sopivia palveluita. Ja mitä haasteita tulee vastaan, niin kuin Marjo-Riitta kuvasi, minkä takia tämä palvelutarpeiden arviointi on niin hankalaa, niin kuin Elisabeth Ritola kuvasi, millä tavalla se hoitotyön organisoiminen on hankalaa tai uudet haasteet, uudet mahdollisuudet siinä, niin että me todella voidaan tehdä sekä sitä palvelutarpeiden arviointia sillä lailla, kun se pitäisi tehdä, sen palvelun suunnittelua sillä tavalla, kun se pitäisi tehdä, ja sitten tehdään se. Ja saadaan aikaan tuloksia. Aamupäivä ja alkuiltapäivä asetti näitä haasteita. Rauha ja Britta hieman siitä, millä tavalla se RAIn perusteella pitäisi tapahtua. Ja sitten muutama esimerkki siitä, että se todella tehdään. Tämän pitäisi näkyä. Kun me katsotaan, miten nyt nämä työt, mitä täällä tehdään, mitä tehdään Eksotessa, Kouvolassa, Lahdessa ja monessa muussa paikassa, ja mitä toivottavasti se hallituksen käynnistämä kärkihanke nyt sitten kaikkialla Suomessa saa aikaan, että kotihoito oikeasti uudistuu sitten sellaiseksi, että se on houkutteleva työpaikka, houkutteleva kenttä nuorille ihmisille. Semmoinen, että 10 vuoden kuluttua tai jo 5 vuoden kuluttua te voitte ruveta sitten olutpöydässä sanomaan, että mä teen muuten vanhustyötä, mitä sä osaat. Tätä te osaatte. Tähän me ollaan menossa. Sen pitää näkyä sitten siinä, että meidän vanhat ihmiset myös saa ne palvelut. Ja saa, ei vain ne palvelut, vaan saa sen elämän, jota ne haluavat elää. Ratkaisut niihin ongelmiin. Turvaa ja luottamusta niiden huolien edessä, mitä siinä on. Ja kun heillä on luottamus ja turva, niin sitten työikäiset voivat keskittyä siihen oman työnsä tekemiseen ja perheidensä kanssa elämiseen. Ja se voin hyvin, kun läheiseni voivat hyvin, toimii myös sillä puolella. Ei mulla sen isompaa viisautta ole kuin mitä tässä on päivän aikana jo sanottu. Mä muistutan sitä, mitä Janne sanoi. Ei ole ilmaisia lounaita eikä ilmaisia kahveja. Tässä tulee teille sähköpostissa viesti, jossa pyydetään vastaamaan arviointiin. Päivän arviointi, palauteraportti. Samalla mä varoitan, että me käytetään tätä teidän sähköpostia vielä yhden kerran toiseenkin tarkoitukseen. Meillä oli tarkoitus, että täällä tamperelainen terveydenhuollon maisteriopiskelija
Christopher Kipkorir tekisi pienen opinnäytetutkimuksen influenssarokotuksia koskevista aiheista. Hän katselee meidän RAI-palauteraportteja ja aikoo tehdä siitä tutkimusta, mutta hän olisi halunnut teiltä myös kysyä jotakin. No, hän ei päässyt nyt paikalle ja hänen kyselynsä ei päässyt tänne paikalle. Se tulee sähköisesti. Jos jaksatte ja viitsitte vastata, niin hänen, se ilahduttaa häntä suuresti. Päivä on päättynyt. Suuresti kiitoksia.